Olemme Pukkimäen lammastilalla. Keitä olette? Ollaan Asko Mäkinen ja Elia Mäkinen. Mitä teette? Me ollaan maanviljelijöitä, eli tuotamme ruokaa. Meillä on lammastila ja meillä on lampaita. Missä asutte? Se on tehty Pukkipäässä. Se on kyllä Lappeenrannassa. Kuinka monta lammasta tällä kylällä on? No nyt on näitä emolampaita, eli uuhia on noin 80. 85. Sitten isäpässejä on kolme. Ja sitten on karitsoita on tällä hetkellä muutama. Käytössä tässä ympärillä ja sitten kaikki ihmiset tuntuu suhtautua mukavasti näihin lampaisiin, että ne on vähän niin kuin koko kylän lampaita, kaikki seuraa niitä ja ilmoittavat sitten, jos on jotain aita rikki tai joku lammas väärillä vuoden aitaan, niin se on tosi kiva. Minkälaista on pitää lammastila Isolahdessa? Ihan mukava. Milloin tämä lammastila on rakennettu? Me on aloitettu tässä vuonna 1985, mutta alkujaan tällä tilalla ensimmäiset asukkaat ollut joskus 1850-luvulla. Ja meillä oli ensin lypsylehmiä, mutta sitten 2015 vuonna otettiin ensimmäiset lampaat. Ja nyt meillä on siitä lähtien ollut meillä lampaat. Onko teille jotain haasteita tai etuoikeuksia? Oli vähän vaikea kysymys, että mitä tällä tarkoitetaan. Täällä lammastilalla. Onko haasteena on tietysti tämä jatkuva eläintehoito, tavallaan se lampaat aika helppovoitoisia eläimiä kyllä, että vaan niistä huolehditaan oikein sitä ruokinnasta ja ympäristöstä, että se on niille sopiva. Ruoka on niille sopivaa ja ympäristö on niille sopiva, että niillä on kuivaa ja riittävästi tilaa tuossa olla. Mutta joskus eläimen kanssa, niin jos on koirileetissä kotona, niin joskus ne saattaa sairastua ja sitten ne pitää hoitaa. Ja siinä on se, että huomaa sitten sen, että nyt lampaista on loppujen lopuksi aika vaikea huomata, että se on vähän kyllä. Sitten se vasta näyttää sen, että se on oikein kovasti. Ja niitä täytyy aika tarkalla silmillä seurata, että ne käyttäytyy normaalisti. Siinä on se haaste kyllä, mutta siinä on pikkuhiljaa opettu ja meillä on eläimiä ollut niin paljon, että niitä on tottunut seuraamaan. Tietysti haasteet voi sanoa myös tämmöinen jatkuvaa säätilan muuttumisen. Säät ei ole enää sinne normitaalon mukaan, että kuivuudet ja sateet vaihtelee aika rajusti, että se on tosi isoja haasteita maatilalla. Saadaan riittävästi sitä ruokaa sinne puolustua eläimiä.